Moikka moi! Sehän olisi jälleen kerran postivideota. 4 kappaletta tullut kirjeitä. Haen aina parin viikon välein, eli te kaikki, jotka kyselette, että tuleeko vielä postivideoita, parin viikon välein tulee kyllä. Otetaan ensimmäisenä tää kaikista hienoin näistä. Tällainen upea. Sera on söpö. Ja sitten täällä on kaikkia hienoja tarroja ja Timpale lukee täällä toisella puolella. Täällä on jotain isoa sisällä. Jännitys tiivistyy. Oma ihana VIP-merkki. Aivan mahtavaa. Tällaista mä oon aina halunnut. Mä oon aina halunnut olla VIP. Ja nyt mä vihdoin ja viimein olen. Kiitoksia tästä. Sitten täältä löytyy tällainen kirje. Pitkästi löytyy sepustusta. Katsotaanpa mitä kaveri sanoo. Moi Timppa, näyttääkö käsialani tutulta? Ja sydän, piste, ei kun siis, siis niinku kysymysmerkki ja sydän alhaalla siellä ja sit semmonen iso hymy. Ja tämä on jo toinen kirjeeni sinulle. Olen se tyttö, jolla on se maailman söpöin hamsteri. Sit semmonen hamsteri hymy. Mutta eli siis edellisessä kirjeessä unohdin sanoa nimeni, eli olen Saara. Saara. Ajattelin siis tehdä uuden kirjeen sinulle. Teenkö taas vaikeasti avattavan pikkujutun? No jaa, mites mä sulta tota kyselen, koska tein sen jo! Täällä on tosiaan tämmönen mini-juttu. En tiedä vielä, että mitä tästä oikein löytyy. Katsotaan, avataan hyvin varovaisesti. Toivottavasti en tuhoa tätä. On varmaan tässä jo 5 minuuttia tätä availua. Vihdoin viimein sain tän auki. En paljoa hajottanut tosta nurkasta. Pikkasen lähti valitettavasti. Valitettavasti hajos, mutta melkein kunnossa. Salaviesti on Pepe Hamsterini täyttää 29.11. 1 vuotta. Ja se Pepe lukee siinä valkomustassa. Ihan hieno. Mitäs muuta täältä löytyy? Hieno sydän. Siellä takana lukee terveisin mon syde TNT. Mitä vitsiä? Terveisin sydän mon TNT. Vai mikä tuossa lukee? Mun mielestä siinä lukee mon syde. Kirje ei olisi mitään ilman TNT:tä ja creepereitä, jotka tässä näette tämmösen tekeleen. Sitten täältä löytyy vielä vaikka mitä. Mikä on tämä? Mikä ihme on tämä viritelmä? Voi vitsi. Avaa tästä. Eli täältä alhaalta pitää avata. Okei. Voi ei, mä hajotan tätä. Voi ei. Älä mene rikki. Siis, mikä ihmeen tarve on ollut tehdä tällaisia vaikeasti avattavia juttuja. Siellä on karkki. Tommonen iso karkki on. Nam nam nam. Sieltä löytyy karkkipaperilla tämmönen vaaleanpunainen. Katsotaan vaaleanpunainen. Kyllähän tää on vaaleanpunainen. Ja pitäis arvostella 1/5. Siinä oli paperia. Mä en tiedä, onko se terveellistä ihmiselle. Mikä on lempieläimeni? Se on tietenkin tämä. Kattiliini. Mun ihana katti. Sanon niille miau. Miau! Sori, ei tullut tällä kertaa miukumista. Kartti on ihan hyvän makunen kieltämättä. Se on kyllä niin iso, että ei sitä hetkessä syö. Mutta kyllähän tällaisia varmaan leffojen kanssa napostelisi. Ei kyllä ole meikäläisen suosikki. Tässä ei ole tarpeeksi sitä makua, mutta ihan hyvä. Sanoisin, että ehkä 2,5-3. Kiitos Saara kaikesta mitä lähetit ja seuraavaan kirjeeseen. Sieltä löytyy tällainen hieno piirustus. Meikäläisen skini. Sori, on huono piirtämään. Se oli kyllä ihan hieno piirustus oikeesti. Älä kuuntele mitä ne muut sanoo. Moikka Timppa! Oli tylsää, joten päätin lähettää postia. Pahoittelut, etten osaa kirjoittaa tekstiä suoraan, mutta en voi sille mitään. Taidat ehkä muistaa minut, Minecraft. Nikkini on Emre Gull.
ja kanavani nimi on Emerald Channel. Kuvasin silloin kerran, kun olimme pelaamassa Hive MC:ssä. Kyllä muistan. Se on tosi mahtavaa aina, että te haluatte tulla mukaan ja kuvailla itsekin niitä sessioita, koska sitten saadaan monelle kanavalle sitä yhteisötoimintaa, ja se on just siinä se bueno. Mutta ei siitä sen enempää. Minulla ei ollut mitään muuta lähetettävää, esim. Mitään syötävää tai mitään muuta vastaavaa. Tässä sinulle muutamia kysymyksiä. Mikä on lemppari karkkisi ja lemppari limpparisi? Lemppari limppari on varmaankin Coca-Cola Zero. Tulee tosin nykyään tosi vähän juotua mitään limppaa. Yritän vaan pysytellä maidossa ja vedessä. Ja lemppari karkki on varmaankin joku semmonen, missä on oikeesti sitä makua. Joku Brain Blasteri tai Turkin pippuri tai joku vastaava. Semmonen, missä on sitä meininkiä. Oletko töissä? Jos olet, niin mitä teet työksesi? Tällä hetkellä olen työtön työnhakija vielä hetkisen, mutta marraskuun ensimmäinen päivä alkaa duunit. Meen tekemään verkkosivustoja yhdelle pikkufirmalle ja toivottavasti saan olla siellä mahdollisimman pitkään. Olisi kyllä tosi mahtava juttu, jos saisin jäädä sinne. Jos olisit rikas, niin mitä tekisit? Mä tekisin siltikin ehkä varmaan myös YouTube-videoita, mutta sen lisäksi mä vaan pitäisin lomaa. Lomailisin ja kiertelisin maailmaa ja tekisin videoita teille sieltä maailmalta. Ja pitäisin hauskaa, siis nauttisin elämästäni oikeesti. Mä oon aina vihannut työntekoa, siis oikeesti mä haluaisin päästä jo eläkkeelle nyt, mutta se ei ole mahdollista, jotenka ei voi mitään. Mut joku päivä mä oon vielä rikas. Vielä kierrän maailman, todellakin. Kesä, talvi, syksy vai kevät? Kesä tietenkin, koska meikäläisen synttärit on 21.6. On aina ollut kesän lapsia. Heti kun tulee kylmä, niin meikä on silleen tosi kylmä, vaikka olisi vaan 10 astetta lämmintä. Ja sitten, jos saisit päättää, missä asuisit, niin missä? Asuisin jossain lämpimässä maassa, missä ei koskaan ole talvea. En tiedä, mikä paikka se olisi, mutta semmoiseen paikkaan haluaisin. Tuleeko Suvin tai Koran kanssa enää yhteisvideoita? En tiedä yhtään, että onko tulossa yhteisvideoita, koska he eivät ole pitäneet minun yhteyttä ja minä en ole pitänyt heihin yhteyttä. Valitettavasti jäi se Suvin kanssa pelattu Super Mario Brosikin pahasti kesken. Siellä se viimeinen rata vielä odottaa. Saa nähdä, että tuleeko koskaan tehtyä heidän kanssaan enää mitään. Toivottavasti pääsemme vielä joskus heidän kanssaan tekemisiin. Joo, no ei sitten siinä sen enempää. Toivottavasti pidit kirjeestä. Kyllä, kiitoksia tästä kirjeestä. No nyt menee kyllä tosi hienoksi. Upea juttu, mitäs tää sanoo? Tää on Creeperi, joka sanoo, että TNT on kiva juttu. Sitten on Flint and Steel. Ja sitten on meikäläinen, joka sanoo, että TNT on kiva juttu. Lukee Tevdin tuossa keskelle ja Wildcraftin hieno logo. Ja sitten on joku tommonen ihme juttu, mikä on ilmeisesti miekka. Tosi ruma Timu miekka lukee siinä. Täällä on kirje toisella puolella. Moro Timppa, päätin lähettää postia sinulle, koska olet tosi hyvä YouTubettaja. Olen tekemässä sinulle haastekarttaa, jonka pitäisi saapua sinulle jonkin ajan kuluttua. Aina ensimmäisenä kun herää, katson onko sinulla uusia videoita. PS paras sarja on Katsojen haastekartat ja terveisin Roope. Uusia videoita tulee yleensä kello 14, eli kannattaa vasta koulun jälkeen mennä katselemaan, että mahtako siellä olla niitä uusia videoita. Mutta nyt kun duunit alkaa, niin saattaa olla, että videoita on vaan muutaman kerran viikossa. En voi luvata nyt sitten mitään. Yritän tehdä ainakin Katsojen haastekarttoja aina kun mahdollista ja muutakin aina välillä. Ja nyt loppuu akku. Oh no! Sitten vielä viimeinen kirje. Moro Timppa, päätin lähettää sinulle postia. Olet tosi hyvä tekemään videoita Minecraftista.
hiton huonosti kirjoitettu, saat selvää, toivottavasti saat selvää. Rasmus ääni, ja täällä on kans tämmönen pikku kaveri. Joo, eli täällä lukee, moi, tää on varmaan Rasmuksen skini, mä luulisin. Ja sitten täällä on joku ilkeä tyyppi, joka pistää tätä tönöä paskaksi ja lukee Tevdin. Ja sitten täällä on creeperi, joka ajattelee, että olisi kiva sarva dynyä. Tällainen. Postia voi lähettää Timo Anttila, Posterestante, 01600 Vantaa. Ja sähköpostia voi lähettää postimiukumaukutevdin.net. Morjens morjens kaikille ja nähdään jälleen kerran seuraavissa videoissa.